Joo, mun nimi on Matti Aladin ja mä oon tässä Facebookissa nimellä sivut ja sitten siellä on tämmönen ryhmäsivu kuin Avaruuden valtakunta ja mä päivittelen sitä nyt Fukushiman katastrofitilanteen takia. Ja tässä on käynyt niin, että siellä on noin hyvin vakava tilanne nyt tässä Japanissa ja siellä oli hyvin voimakas radioaktiivinen saaste tulossa yksi päivä ja Fukushimassa on ollut nyt viime aikoina yksi mittari, joka on näyttänyt semmoinen 140 000 nanosieverttiä. Ei hyvin huomattava radioaktiivisuus, kun Etelä-Japanista löytyy semmoista 18 nanosieverttiä ja 30 normaalisti. Ja tämmöinen tilanne ei todellakaan ole leikin asia ja me ollaan tässä avaruuden valtakunnan kanssa nyt ruvettu miettimään tätä tilannetta ja lähetettiin vähän tiedemiehiä aikahypyille ja mulla oli tässä vähän ongelmia näistä aikahypyistä tuossa syksy- ja alkutalven ajan ja sitten me saatiin tuloksia, koska meillä on tämmöinen teknologia, että me voidaan lähettää ihmisiä, tiedemiehiä muunnetussa ajassa ratkomaan ongelmia ja he saattaa käyttää muutaman päivän tai muutaman minuutin ratkoakseen useiden päivien tai viikkojen ongelmaan ja suorittaakseen nämä koejärjestelyt kaikki. Ja heillä on tarvikkeet täällä muunnetun ajan kammiossa ja mä johdan tätä toimintaa täällä maanoperaatiossa ja mä oon sitä varten tässä hyvin pitkälle tässä keskipisteessä ja mä oon saanut koulutusta tässä jo 13 vuotta heidän tiedettää ja meidän tiedettää ja sitten meillä on käytössä myös kaikki maapallon tieto ja myös heidän tieto ja tarpeen vaatiessa mä saan sieltä nyt sitten tietoa. Ja tämä meni nyt sen verran pitkälle. Anteeksi, nyt mä puhun yöaikaa. Tää kello on 3 on valaistus vähän poissa. Niin, tässä on englanninkielinen video, niin oli valaistus. Mutta tosiaan niin me ollaan jouduttu käyttämään nyt tämmöistä aikahyppyteknologiaa tähän Fukushimaan ja sitten sään muokkausta. Ja nyt maailmalla on kärsitty tämmöisistä äärimmäisistä sääilmiöistä. Me tehtiin sitä jo aikaisemmin hieman kokeellisesti. Ja me saimme sitten tässä tämän suurmyrskyn, joka tosiaan niin pesi puhtaalla vedellä näitä Fukushiman vuotoja, kun siellä oli päässyt sitä radioaktiivista ainetta ja he väitti sitten, että se myrsky tulvitutti ne tankit, mutta miten jotkut umpinaiset säiliöt tulivat myrskystä, niin se on vähän ihmeellistä, että minkälaiset säiliöt heillä siellä sitten oikein on, jos ne tulvii jostain sateesta. Niin sen mä ymmärrän, että siellä tuli kaikki tsunamista, mutta ei mä oikein ymmärrä, että jostain voimakkaasta trooppisesta myrskystä tulisi. No, mennään nyt sitten asiaan. Tässä on tämmöisiä aikahyppyjä ja se on varsin tuntematon tällä planeetalla. Osa, jotka on perehtynyt tähän avaruusteknologiaan ja Yhdysvalloillahan on harmaiden avaruusolioiden kanssa ollut Trumanin ja Pattonin ajoista lähtien projekti, tai itse asiassa oli projekti. Se loppui nyt tässä tapahtui tämä Arctic Sunrise 2013 sotaharjoitus, niin sen tapahtumat oli liikaa siihen, niin me totesimme,
että ne yrittää levittää Venäjälle tätä sotaa tässä nyt sitten ja lietsoo sitten tätä koko Aasiaa mukaan ja se tapahtumat pääsi sellaisiksi, että minä kuun vastuussa tästä ja meillä on neuvosto, jossa voidaan tehdä kollektiivinen päätös, niin me sitten tehtiin kollektiivinen päätös siitä, että harmaat pistettiin kuriin ja tämä niin sanottu pikku Amerikka, joka harva tietää missä se on, mutta se ei ole tällä planeetalla ja se on nyt riistuttu aseista, että siellä ei enää ase- eikä mielenhallintateknologioita kehitellä. Että se on pois pelistä siinä mielessä. Se tosin on olemassa, että ihan niin sellaista sodankäyntiä me emme harrasta, että toisten olemassaolo on vaarantus, mutta he nyt sitten hoidetaan siellä mahdollisimman hyvään kuntoon ja katsotaan mitä asialle on tehtävissä. Meillä on geenikorjausmenetelmät nykyisin. Ne keksittiin tuossa ihan hiljattain sillä lailla, että ne oli nopeita. Ja me pystytään parantamaan ihmisruumis käyttäen jotain, jos meillä on semmoinen 2,5 solutyyppiä, niin me saamme kaikista soluista kunnollisen geeninäytteen, niin ihminen pystytään rakentamaan uudestaan, mutta jos hänestä löytyy vain yksi geeni, niin se on vähän hankala rakentaa jo. Siinä vaiheessa tarvitaan paljon tietokoneajon apua siinä, mutta jotain siitä järkevää siitäkin syntyy, että sinänsä tämä ydinonnettomuus ei vie meidän geenejämme siinä mielessä, jos meillä on tätä muukalaisteknologiaa käytettävissä. Mä oon järjestänyt tässä noin 300 tämmöistä somaattisen sairauden parantamista eri ihmisille eri puolilta maailmaa, jotka on kysellyt ja suostunut siihen, ja näissä nyt on ollut noin monenlaista liikkujaa mukana, mutta suurin osa on ollut hyvin tyytyväisiä ja on parantunut sairauksia, josta on ollut mahdoton parantua täällä ja noin minusta sitten on katsottu vähän kierroa, että mitä sä oikein teet, että pistät internettiin, että tänne avaruuden muukalaiset käy parantamassa porukkaa ja sitten mä tein sen takia, että kun sitä on jo hullu, niin eihän sitä enää hullummaksi tuu. Sanotaan näin, että mulle tehtiin tuossa 9.11 tapahtumien jälkeen, kun tämä kontakti alkoi, niin heti välittömästi todennäköisesti Yhdysvaltojen toimesta semmoinen temppu, että mulle järjestettiin sellainen kohtaus ja sitten sen jälkeen määrättiin mielisairaalääkettä ja sitä on nyt sitten määrätty ja mun mielestä se mielisairaalääke, niin ei sitä ainakaan mitään apua ole, että huonompaan kuntoon sitä menee, että siitä on seuraa sivuvaikutuksia ja olo ei ole läheskään niin hyvä kuin olisi ilman sitä lääkettä, mutta mä oon hyvin tarkka tästä olosta, niin lääkärit ihmettelevät kovasti, että kun heidän lääkkeetteensä tarkoitus olisi tehdä hyvää oloa, niin mä oon sitten kokeilen itse sitten, että tuleeko sitä hyvää oloa, niin ei ole kyllä syönyt, no hyvin pieni annostus on mulla ollut, että jotain heidän sitten on pakko tässä meidän järjestelmässä syöttää ja mun mielestä se on niin kuin ihmisoikeusrikos, että sitten jos ei avohoidossa käy noita ottamassa, niin sitten tulee poliisit ja ambulanssit pihaan hakemaan. Niin
se, että jos on tiedemies ja tällainen näin ja käyttää suurimman osa aikaansa avaruuskontakteihin ja tämmöistä, niin tämä pitäisi olla ihmisoikeus ja vaan oma vapaus tehdä mitä tykkää, mutta se, että viimeksi mua ei luokiteltu vaaralliseksi kenellekään, ei itselleni eikä toisille, mutta sitten nämä lääkärit vaati multa kuitenkin täydellistä väkivallattomuutta ja 2 esiintyi siinä ja sovittiin näin sitten ja mä sitten kysyin, että mitäs kelpaisiko tehdä tämmönen alkeishiukkasiksi hajottaminen väkivaltana, että olisiko se hyvä, että se on täysin tuskaton keino. Niin lääkärit nauroi kovasti ja sanoi, että sehän hieno keino, että tämä niin tehdään ja tällä lailla ja mä katsoin sitten vähän pitkään niitä, että atomipommia kun ne haluaa, että kun ei tämä ihmiskunta tunne oikein mitään muuta alkeishiukkasiksi hajottamiskeinoa kuin se, että sellaista väkeä nämä lääkärit on, joiden kanssa joutuu tässä tekemisiin. Ja että minusta tämä on vähän sellaista, että täällä vaiennetaan ihmisiä, jos heistä koetaan harmia. Ja Yhdysvallat kokee minut suureksi harmiksi. Sen takia, että minulla on niin suuri valta tuolla avaruuden puolella. Ja nyt sitten mennään tähän Fukushiman tilanteeseen. Se on todella kriittinen ja me käytetään semmoista magneettista optiikkaa. Me ollaan tuotu 200 000 kilometrin päähän nyt 7 semmoista vähän toistakymmentä kilometriä pitkää risteilijää. No, nämä on tietysti aseistettuja aluksia, mutta se magneettinen optiikka on meidän tarkkailulaite ja se on sellainen yleislaite, että me saadaan voimakasta magnetismia sillä, jos me halutaan. Ja nyt sitten kun me käytetään voimakasta magnetismia, niin syntyy sitten tämmöisiä aikahyppyjä. Ja aika kun itse asiassa katoaa tai sitä lisääntyy tai se vaihtelee, koska magnetismia on sekä monopolaarista että polarisoitunutta sillä lailla, että siellä on plus- ja miinuspuoli magneettisessa sähkökentässä. Ja monopolaarinen magneetti on meidän tieteessä vähän semmoinen teoria, mutta se on kyllä ihan totta, että muukalaisen teknologia tuntee sen. Mutta se tehdään magneettieristeellä ja tämä sitten ei ole tarkoituksenmukainen, koska se vie tehoa se magneettieriste siitä, että ne on magneettista, ne voi olla heikkotehoisia ja nämä täytyy olla valtavan tehokkaita, jotta sillä pystytään siirtämään ydinmateriaalia pois tällaisesta ylikuumentuneesta reaktorista. Ja sitä me tehdään ja se on toivottavasti evakuoitu nyt se Fukushima-alueiden noin, koska ne mittaukset on niin korkeita siellä, ettei siellä voi olla ja noin. Nyt sitten mitä tulee tähän säänmuokkaukseen. Me ollaan kaiken varalta tehty Amerikan alueelle hyvin voimakas kylmä rintama, joka toimii meillä puhtaan kylmän ilman varastona. Ja sitten meillä on Tyynellä valtamerellä 3 myrskysolua. Itse asiassa siellä on 5, mutta 3 me ollaan valittu, koska 5 ei kannata yhdistää. 3 yhdistäminen on jo huomattavasti helpompi laskutoimitus. Niin me yhdistetään nämä myrskysolut ja aiheutetaan tosi voimakas trooppinen myrsky, mutta me ei laiteta sitä myrskyä maahan asti koko tuulen nopeuksilla. Niin siellä saattaa puhaltaa jopa 400 metriä sekunnissa, kun se tehdään aikahypyn kanssa.
tämmöinen myrsky ja sitä pystytään liittelemaan aikahypyn kanssa huomattavasti nopeammin. Ja mitä nyt tullaan näihin, niin lentokoneista saattaa näkyä kummituskuvia, magnetismia aiheuttaa sitä, että jossain, kun tehdään aikahyppy, niin näkyy se positiivisella puolella, kun se hyppy on, niin negatiivisella puolella näkyy peilikuva. Ja tämmöinen ilmiö ihminen havaitsee sitten tästä, että tätä aikahyppyä ihminen ei oikeastaan havaitse. Mutta sen peilin ilmiö hän havaitsee. Ja minäkin olen tässä, kun mä olen saanut tätä koulutusta, niin havainnut, että seinä saattaa liikahtaa 20 senttiä tiks ja takaisin taks. Ja sattuu aikahyppyjä ja jossain sitten nämä on ollut nämä aikahyppypisteet ja nämä peilikuvat on sattunut meille. No joskus ne sattuu jonnekin muualle. No tossa oli isompi aikahyppy. Niin mä katselin, kun naapuritalosta alkoi näkyä pelkät ääriviivat. Ja se alkoi sortua hitaasti, mutta sitten ei näkynyt mitään murskaantumista siitä sortumisesta, että se sortui hyvin erikoisella tavalla. Ja sitten seuraavana päivänä, kun mä katsoin, niin se talohan on täysin kunnossa, ettei sillä ole tapahtunut mitään, mutta se on kuitenkin tämmöisen magneettisen sen voimakkaan kentän, joka johdetaan avaruusalukselta tänne ja jostain syystä nyt sitten jouduttiin tekemään aikahyppyä ja mä en sitten kysellyt, että minkä takia, mutta näin oli tilanne ja se, että noin sitten vastaavanlaisia ilmiöitä tullaan nyt näkemään sitten eri puolilla maailmaa, kun me lennellään vilkkaasti. Jos meidän sääilmiöihin joutuu ja siviililentokoneita, niin me pyritään pelastamaan ne ja joudutaan siirtämään ne aikahyppyjä avulla toisiin paikkoihin ja niistä jää sitten tällaisia kummituskuvia ja saattaa syntyä kaupungeissa kummituskuvia ja ei kannata pahemmin liikkua. Jos tulee aikahyppy, että eksyminenkin on mahdollista ja tämmöisiä riskejä on näissä operaatioissa, mutta ne on tehtävä, että saadaan se radioaktiivisuus pois. Meillä nimittäin on sellainen geenimuisti, että tavallaan me olemme kaikki käveleviä geenipankkeja ja meillä on hyvin monta miljoonaa vuotta vanha geenimuisti. Ja me kaikki lajit, mistä me ollaan kehitytty, niin löytyy meidän niin sellaisesta roska-DNAksi kutsutusta DNA-alueesta, soluista ja sieltä pystytään tämän muukalaisten tieteen avulla etsimään meidän kehitysvaiheitamme ja minkälaisia me ollaan oltu aikaisemmin ja näitä on käytetty kaikenlaisissa kokeissa ja tavallaan me nyt tehdään tämä Fukushima-operaatio niin kuin palkkioksi tälle ihmiskunnalle tästä meidän tiedeoperaatiosta, kun täällä on monet muukalaislajit tuhansien ajan käyneet käyttämässä hyväkseen tätä planeettaa ja ihmistä ja nyt täällä on ollut tiettyjen hallitustenkin kanssa näitä projekteja ja mä en nyt ainakaan näe, että meidän hallitus on yhtään kiinnostunut minkäänlaisesta projektista minun kanssa, mutta mä saattaisin olla kiinnostunut jonkun toisen valtion kanssa, joka ei nyt laita ensimmäisenä pari eteen noin psykologia tutkimaan minua, että tarvitseeko tuo injektiohoitoa vai meneekö se pelkällä Zyprexa.
No, jos tilanne paranee tästä, niin yhteistyötä alkaa löytyä. Muuten me tehdään sitten yhteistyötä yksilötasolla. Ja 500 vuotta mä oon luvannut katsella tätä planeettaa. Ja se, että onhan se mahdollista elää 500 vuotta, mutta ei se ole mahdollista elää tässä ruumiissa täällä ilman, että mä käyn hakemassa välillä uuden. Ja mulla on vaikeuksia sitten ilmestyä 20-vuotiaana tänne uudestaan. Että kuka sä oot, mistä sä oot tullut, mä joudun kyselemään. No en mä semmoista aio tehdä. Kyllä mä sinne avaruuteen menen sitten katselemaan. Siellä missä tää on ihan normaalia. Että ei se, jollei sitä yhteistyötä ala löytyy jostain valtiosta sillä lailla, että he haluaa tämmöisen avaruusprojektin, niin muun mä en näe sitä mahdolliseksi. Ja sitä voidaan tehdä sitten ihan, siis ei heillä ole sillä lailla tämä rahan käyttö tässä ongelmaa, että tämä on tiedeoperaatio ja tässä valtakunnassa toimii tiedeoperaatio tietyllä budjetilla ja tieteeseen sisältyy lääketiede ja kaiken näköinen ja eikä se tarvitse olla sillä lailla kokeellista lääketiedettä, että siinä käytettäisiin hyväksi ketään, että nämä harmaat avaruusoliothan käyttivät sitten Yhdysvaltain kanssa ihmisiä hyväkseen törkeästi tekemällä kaiken tyyppisiä kokeita ja niitä meni sitten molemmille tahoille niitä tuloksia ja me seurailtiin siinä sitten ja oltiin sitten oma ryhmämme ja nyt sitten koko tämä avaruuden valtakunta yhdistyi vuonna 2006 ja sen jälkeen tämä operaatio sai ihan toisenlaisen merkityksen, koska minä toin tänne hyvin suuren läpimurron ja he päätti sitten kouluttaa mut pitkälle ja no koulutusvaiheet nyt on aina sitten semmosia kun he näyttää mulle kaikenlaisia ilmiöitä ja opettaa heidän tiedettään, niin pitää minunkin saada koittaa, niin eihän se tee noin muuten onnistuu, että lämmösäätelijöitähän me ollaan, että sitä varten nämä säämuutokset on jouduttu tekemään nyt, että katsotaan nyt miten kauan tämä tilanne säilytää noin päällä siellä, että sinne on tulossa pari viikon sisään 30 näitä risteilijöitä ja me saadaan siellä vielä voimakkaampaa magneettista optiikkaa ja siinä jo tulee semmoinen kysymys, että siellä virtaa ilmassa ydinmateriaalia magneettisissa kanavissa ja jos sinne lentokoneet joutuu, niin siellä tulee jo palovammoja. Että sinne ei ole menemistä ja me sitten joudutaan aika hyppäyttämään, jos sinne joku on menossa ja sitten tulee taas kummituslentokoneita ja laivaliikenteen kanssa me ei pystytä niin paljon, mutta kai nyt ymmärtävät, että se nyt ei ole merellä, vaan se on ilmassa se, kun sitä avaruuteen lähdetään viemään. Mutta myrsky ja tällainen saattaa olla kovaa, mutta yleensä me ei maan pintaa tuoda näitä äärimmäisiä tuulia, että yritetään pitää ne yläilmoissa. Ja siinä on sitten toinen tämmöinen lentoliikenteen riski, jonka takia me voidaan joutua aika hyppäyttää taas lentokoneita. Ja toivotaan, että jos näette säätutkassa ja myrskyä, niin älkää missään nimessä menkö sinne. Kyllä ne näkyy säätutkissa, mutta suihkuvirtaukset ei välttämättä näy. Mutta ne kyllä liittyvät sitten niitä myrskyjen liikkeisiin. En myrskyn silmään, niin se
se saattaa sisältää yllättävänkin korkeita suihkuvirtauksia, että se on sen verran erikoinen paikka, että sinne kun kerätään useita myrskyjä yhteen, niin se tehdään sillä lailla, ja ne tosiaan, niin ei me ihmisten taloudesta tikkuja tehdä, niin kyllä se ilmassa on pakko pitää ne virtaukset korkealla. Mutta ei se taas toimi, että me mennään tuonne stratosfääriin ja tonne tekemään niitä virtauksia. Että siellä on ilmaa sitten taas niin vähän ja eikä sinne toiminta mennä käyttää semmoista teknologiaa, että sinne siirrettäisiin ilmaa. Koska se olisi taas haitallista, koska sielläkin on ydinsaastetta näistä tuhansista ydinkokeista, joita maassa on tehty aikoinaan, ja täällä ilmakehän yläosissa on tätä, ja sehän on nähtävissä ihan selvästi, että on tulossa nyt, oli punaisen taivaan vaihe yhdessä vaiheessa, ilmakehässä muuttui värien taittuminen ja auringonvalon taittuminen, niin nyt on tullut purppuran taivaan vaiheita, että se on mennyt taas se ilmakehä muokkaantunut siinä suhteessa, että se taittaa valoa enemmän, mutta tosiaan niin me yritetään kaikin tavoin pelastaa tätä planeetta, mikäli se nyt on ylipäätänsä mahdollista, ja se suuri riski, mikä sillä nyt on se, että tämä MOX-reaktori, me tarkastot mitattiin tämän Fukushima-alueen ja me todettiin, että silloin on 23 tonnia plutoniumia, josta vain osa on kuitenkin sitä räjähtävää aseen kelpoista plutoniumia, mutta mikä on sitten tällä hetkellä se MOX-reaktorin ytimen lämpötila, ja sehän on tuhansia tonneja oleva nippu ydinmateriaalia, sellaisen sulaminen nestemäiseksi aiheuttaa sen, että nämä nesteet joutuu painonsa mukaan eri järjestykseen, ja plutoniumin kriittinen massa, sanotaan, että 5 kilosta aseplutoniumia saa semmoisen 20 kilotonnin pommin. Ja miten paljon siellä sitten on tätä plutoniumia, sitä minä en lähde sanomaan, mutta sitä on siellä reilusti. Ja tämä ilmiö, jos pääsisi tapahtumaan, niin se olisi aivan valtava atomipommi. Kun tiedetään, että mitään neutronimoderaattoria ei ole olemassa ja plutonium pääsee yhteen, niin, ja ylittää kriittisen massan, niin missä vaiheessa se räjähtää, että todennäköisesti se räjähtäisi 20 kiloa, koska se kriittinen massa ylittyisi niin nopeasti jo, kun sinne tulisi se 5 kiloa yhteen, mutta kun ne ei eroa painoltaan kovin paljon nämä eri isotoopit, niin mä veikkaan, että se räjähtäisi noin 20 kiloa. Ja mitä muuta ainetta sinne sitten joutuu siihen räjähdykseen, että onko siellä sitten jotain katalyytiksi käyvää, että siitä tulee mahdollisesti neutronipommi tai joku, mutta sekin pystytään aikahyppyteknologialla estämään. Jos tämä pääsisi tapahtumaan, niin me nähtäisiin avaruudesta käsin, että nyt alkaa välähtää. Ja siinä vaiheessa menisi heti aikahyppyvehkeet päälle. Ja ihmiset saattaisi nähdä se välähdyksen kaikuna jossain muualla sitten. Että magnetismi, kun jossain sattuu ydinräjähdys ja se estetään tällä aikahyppyteknologialla se vahinko, niin se kaiku, eli tämä magnetismissa
aina on positiivinen ja negatiivinen puoli. Ja syntyy peilikuva jonnekin. Niin siinä tapauksessa syntyisi sitten johonkin alueelle yliräjähdyksen peilikuva. Ja minä olen kerran kokenut semmoisen, kun täällä on sattunut yliräjähdys. Ja mä en nyt kerro vuotta enkä mistä syystä se yliräjähdys tapahtui, mutta se estettiin aika kyllä. Ja se, jos se siihen osaa varautua, niin se vie näön. Se yliräjähdyksen peilikuvan näkeminen. Tosin huomattavasti heikommin kävisi sillä lailla, jos se olisi siellä ydinräjähdysalueella, että siinä ei lähtisi pelkästään näköä, vaan kello sulaisi ranteeseen ensimmäisenä. Että se nyt on jo huomattavasti vakavampi vahinko. No, mutta tosiaan niin mä oon tässä tämän avaruustieteen ehkä nyt parhaimpia asiantuntijoita, mitä tältä planeetalta löytyy. Tästä US Gray-projektista saattaa löytyä jotain hyviäkin asiantuntijoita, mutta heillä ei ole tätä viimeistä teknologiaa käytettävissään. Ja se, että se on harmaiden avaruusolentojen teknologiaa. Ja meillä on kaikkia avaruusolentojen teknologiaa käytössä. Myös harmaiden tietokannoista löydyt teknologiat. Ja että mä nyt yritän kertoa mitä tapahtuu ja me yritetään välttää sitä, että tämä kontakti aiheuttaisi paniikin ja nähtäisi aitoja muukalaisaluksia. Meitä näkyy semmoisia pieniä, noin kirkkaita, ehkä noin 5-metrisiä aluksia joukoittain. Ne on sellaisia, että ne ei ole muuten stelttejä kuin että nopeudella. Ne on sen verran pieniä aluksia. Niin, sitten on tietysti luotaimia ja näissä luotaimissa nyt ei ole miehistöä sisällä. Mutta kuitenkaan mihinkään maa-armeija ei pysty osumaan mihinkään sellaiseen alukseen, missä on miehistö sisällä. Että ne on niin hyvin suojattuja. Että sanotaan, että ne on pudonnut uhoja ja semmosia, mutta jos jotain on pudonnut, niin se on pudonnut tästä US Gray-projektilta. Että keneltään muulta tänne ei ole pudonnut miehistöllistä alusta. Että kannattaa valita kontaktinsa paremmin kuin Truman ja Patton teki että siitä tuleekin jotain. Mutta tosiaan niin valitamme äärimmäisiä sääolosuhteita mutta ne ovat huomattavasti parempia kuin ydintuho, joka on täydellinen, että ei meihin ole mikään pakko kenenkään liittyä. Olen luvannut seurata 500 vuotta tätä planeettaa, ja antaa sille mahdollisuuden liittyä meidän valtakuntaan siinä ajassa, jos se haluaa. Ja siitä on ylipäätänsä liittymään. Eli sen pitäisi periaatteessa yhtenäistyä. Ainakin siinä vaiheessa, kun se liittyminen käy. Eikä täällä tarvitse miljoonia ihmisiä pitää sotilaina. Ei me tarvitse tästä yhteiskunnasta sotilaita. Meillä on periaatteessa varaa vaikka elättää tätä se 500 vuotta. Jos tällä alkaa niin tuntua siltä, että yhteistyö alkaa toimia ja sodat ja muut jäävät pois. Ja aletaan kehittää hyvinvointiyhteiskuntaa. Siis mä tarkoitan sitä, että kehitetään jokaiselle hyvinvointiyhteiskuntaa, että ei jätetä nyt Pohjois-Korea ja Laosia ja Afrikan maita ulkopuolelle tästä hyvinvointiyhteiskunnasta.
Niin sehän se kova paikka onkin näille raharikkaille, että mitä heille sitten käy, ja he sitten pitävät täällä tätä valtaa ja joku presidentti on sitten mukaamassa vallassa, ja onhan tietysti maita, joissa presidentti on oikeasti vallassa, mutta ne on valitettavasti sellaisia on, jossa hallitukset ja presidentit ovat mukaamassa vallassa. Ja me ei oikein pidä tällaisesta meiningistä, me tykätään enemmän semmoisesta reilummasta meiningistä ja sanotaan, että joo, että mun lupaa nyt tee sitä ja sitä ja että mitä sulla on lupaa, että mihin voit sitoutua, niin se on niin simppeliä, että emme ole sen kummosempia, kun me on keksinyt tämän energia-arvoituksen, mikä on niin kuin sitten meidän tieteessä hyvin yksi harvoista tosiseikoista, että energia on ikuista ja että se vaan muuttaa muotoa. No, ei se ole sen kummosempaa, senhän tietää jokainen täällä. Mutta kuka tietää sen sitten, että lämmönsäätelijät tarvitaan siihen, että yhteiskunta ja valtio olisi ikuinen ja galaktinen valtio. Niin me ollaan lämmönsäätelijöitä. Me tästä avaruuden yhteiskunnasta. Että se on meidän rooli. Ja sillä pidetään yhteiskunta kunnossa. Ja sitä me nyt tehdään tämän planeetan auttamiseksi. No, joku jos ei ole varautunut siihen, että jossain on 100 astetta pakkasta, niin se on sitten vähän huonompi homma, mutta valitamme. Mutta yritetään evakuoida, jos on mahdollista. Mutta tosiaan, niin seuratkaa sivuja, mä päivittelen näitä tässä säännöllisesti ja pyrin kertomaan näistä asioista. Ja tämä on ensimmäinen video, tietysti englanninkielisen, mutta se linkki epäonnistui, niin pistän nyt sitten vielä suomenkielisen videon, jotta sitten suomenkieliset ymmärtää tässä että mistä näissä aikahypyissä ja juuri, että ne tehdään magnetismilla ja se, että magnetismi, kun siinä on negatiivinen ja positiivinen puoli ja nämä kaikki laskelmat täytyy tehdä tarkkaan, niin jonnekin ilmestyy nämä peilikuvat sitten näistä. Ja ne on semmosia hallusinaatioita sitten meille, ja ne ei todellakaan ole niitä, että niillä on nyt sitten ihan looginen selitys, että kuka sitten uskoo tämän. Ja mun sivuilla on näistä mielenhallintamenetelmistä, ja yksi mielenhallintamenetelmä, mikä on ollut käytössä jo kauemmin, niin on kemiallisen silmätulehduksen aiheuttaminen näyttösäteilyä voimistamalla. Ja siihen mä oon itse tehnyt tutkimusta ja omilla välineilläni, ja sitten muukalaiset on tehnyt omilla välineillään tutkimusta. Et mehän ei sillä lailla jaeta siis tätä muukalaista välineistöä ja sillä lailla, että mulla olisi halussa jotain huippusalaista avaruusteknologiaa semmosina, että jotain laatikoita tai kappaleita, että sellaisia täältä on ihan turha yrittää hakea. Että jos mulla on jotain avaruusteknologiaa henkilökohtaisesti, niin ne on kyllä sitten aluksilla. Ja sinne on turha yrittää ilman minulta saatu lupaa. Ja siihen voi olla jollain muullakin sitten vastaan sanomista. Sen verran kollektiivisia me ollaan, että ei me ruveta ihan mitä tahansa hullua tekemään. Että yritetään pysyä nyt järjissämme tapahtumaailmassa mitä tapahtuu,
yritetään saada tämä planeetta taas kuntoon. Me lähdetään sitten kehittämään semmoista bakteeria, joka syö merestä radioaktiivisuutta. Ja olisi tarkoitus kehittää sellainen bakteeri, että se pystyttäisiin keräämään myös magnetismilla pois meristä. Ja niin, ettei tarvitsisi sitä magneettia suunnata avaruudesta. Että tulisi taas radioaktiivisia suihkuja, vaan ajatellaan vähän muunlaista teknologiaa tähän. Mutta meillä on tiedemiesryhmät kehittämässä tätä ja olen ajatellut tätä meren puhdistamista myöskin, jotta saadaan kokonaisvaltaisesti tämä planeetta puhdistettua. Että tämmöinen nanopartikkeliongelmahan on tullut ja niihinkin on sitten keinonsa, mutta puhutaan niistä sitten, kun edetään siihen pisteeseen, että yritetään saada nuo ytimet nyt jäähtymään ja saada se ydinmateriaali avaruuteen sieltä Fukushimasta. No, että tässä saatiin vähän valoa ja kamerat alkoi näyttää taas muuta kuin pimeätä naamaa, niin tosiaan niin terveisiä koko ihmiskunnalle meiltä kaikilta tästä avaruuden maanoperaatiosta ja koko kuningaskunnasta. Ja toivotaan nyt sitten, että saadaan asiat ratkaistua parhailla mahdollisilla tavoilla. Että ihmisoikeudet tulisi kaikille ja pystyttäisiin sitten alkaa jakaa tätä teknologiaa ja vähän vierailemaan täälläkin ilman, että se tarvitsee tehdä näkymättömänä ja salaa ja käyttäen kaikkea mahdollista huipputeknologiaa. Että semmoista. Että käykää sivuilla, Facebookin sivuilla avaruuden valtakuntaa. Että mä yritän niitä pitää tässä ja seuraan nyt sitten Japanissa se aina aamu alkaa, kun täällä on noin yö ja tulossa ja aamuyöllä siellä on sitten iltapäivä jo. Niin nyt se menee minun vuorokausirytmiin sitten tämän takia. Toivottavasti teistä nyt oli jotain apua, että te nyt tuu ihan hulluksi, jos kärsitte näistä magneettisista oudoista kuvista, mitä syntyy näistä aikahypyistä ja myrskytkään, niin ei tuu maahan asti koko voimalla, että ei nyt ole tarkoitus tehdä teidän taloistanne ihan tikkuja, että vaikka joku mielestä hirmumyrsky on 30 metriä sekunnissa, mutta meidän mielestä se on vähän yli 400, että siinäkin on sen verran eroa, että näin semmoista. Mutta kaikkea hyvää toivotaan ja toivottavasti ymmärrätte nyt meidän toimia ja mekin yritetään nyt sitten ymmärtää tätä ihmiskuntaa parhaalla mahdollisella tavalla. No, hei!